Tämä on Berta Kootu ja Matti Backmanin parittaja. Tämä on Kettaroman jälkeinen ensimmäinen Bertan Kootu. Ensimmäisenä kuvaa Kuutaradion kahvitauko, eli perkkat ja kanavat. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Tämä on Kuusaaradion kahvitauko pitkästä aikaa. Miltä se kahvi maistuu? Hyvää kahvia. Hyvää kahvia. Tätä mustaa kenialaista. Hyvää maitosekoituskahvia. Maistetaan tällä kertaa kahvi, minkälaista on tullut. Nyt ei ole ainakaan poroja. Aika hyvää kahvi on. Aika hyvää, piparin kanssa. Mä kyllä join mehu, mutta poro on myös eläinkin ja on kahvinporo ja poroeläin. Perskohan ei taita olla nykyään. Kahvinporoja sanotaan perskoiksi. Aikin noita pannuja vaan tulee perskoja. Nyt on vähän mielenkiintoista. Perskoja tuo ainakin kun keitetään tuota pannulla ihan tavallisella pannulla. Onko kukaan muu kuullut, että kahvinporoja annetaan perskoiksi? Olen. En oo tainnut kuulua. Ihan oikeesti niitä sanotaan perskoiksi. Nyt mä kerron mihinkä perskoja käytetään. Niitä käytetään potumaalle ja sitten kukille ja niistä tulee vähän lantaa tulee kun juodaan ne kahvin loput, ne kaetaan sinne ulos maalle ja maalla aina kaet. Pistettiin sinne pellolle, pistettiin aina. Tunkiolle laitettiin sinne. Mennään sitten aiheeseen. Mihin aiheeseen? Kanava. TV-kanava. Erilaiset kanavat. On TV-kanava. Itse on semmoinen kanava, jota kulkee veneitä ja laivoja. Se on se Kimolan kanava. Ja on Tuettin kanava, joka menee Punaiseen mereen. Imatran kanava. Tiedä, vaikka Kyllä, mä katson sitä nykyisin. 1, 2, 3, 4. Se on muutenkin, mutta ei se luotella niin paljon. Suosikki on 3 ja 2, kun sieltä tulee väliin urheilua. 3 tulee ainakin salkkarit ja kauniit ja rohkeat. Ja salkkarit jatkuu pitkästä aikaa. Kaikki kova teokunta, mutta niitä on viikon puoli tuntia ja puolitoista tuntia. Näytetään yhden viikon, 30 teokunta jatkuutaan puoli tuntina. Ja 6 teokunta niin tulee tiimoreen ja jo. Ei ole vielä puhuttu mitään, että tuli uutia näyttelijöitä. Ja niitä on aloitettu näyttää 1999 kaiken 5. tammikuuta. Ja niitä on näytetty jo 22 vuotta. Ja niitä on tullut yli 4000 jatkoa. Niitä on jo tullut. Jatkukaa sitten muut sarjat kuin salkkarit. 2016 jakso on jaksettu näytellä, niin kai joskus kyllästyy niihin jaksoihin. Ja myös Tanssitähtien kanssa jatkuu. Eden tanssijoissa joitakin. Ja aivan mahtava ohjelma, kannattaa katsoa. Ne tanssijat on alittu. Siellä on joitain uusia ja sitten niitä vähän vanhojakin. Että siis Ami Helenius ainakin. Mut ei oo juttaa tällä kertaa. No eikö se ole tää Kiti Kokkonen? Kuntoo. Tänä vuonna on eka naitpari Tanssitähtien kanssa kitassa. Ja on Mikael Gabriel, Risto Talminen. Risto Talminen oli talkaretta vuotena 1999 vuoteen 2004, eikä näyttei Toni Veijalaitta iinä. Nyt siellä on toinenkin talkkaritähti, eli Tiia Elkö, joka näyttei Eevaa. Ja hän on nyt äityt omalla ja on nyt Tantin opettajana ja Tanssitähtien kanssa. No siellä on se Torikan Valtsu, joka tanssii kenen kanssa? Kiia on Valterin pari. Se on se Kiia Lehmuskoski Valteri Torikan parina. Kattokaa Mielin Mimmi subkanava tai sitten sellaisen, missä ei voi tanssia tähtien kanssa. Että telkkaita voi katsoa suppikanava ja aimakanavata voi tupailla. Vois kanavalla pilkkiin. Kyllä vaan voi.
Kyllähän sitä voi. Kuka sitä ettää? Lopetti taas kahvitauko. Lopetetaan vaan. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Mitä te olette olla mieltä? Hyviä. No että se oli aika hauska nyt pirska. Se oli hyvä. Laitetaan ekoja mutiikkia. Ekoja kuutapäntietittä laulu onnevisuudetta. Yleensä ihminen on kunnossa, kun ei oo mitään sairauksia. Voisi katsoa tulevaisuuteen, siellä odottavan onnellisuuteen. Kaikki tahtovat vain yhtä asiaa, että maailmassa olisi rauhaisaa. Ihmiset aina kaipaavat onnellisuutta ja rakkautta. Ihminen saa hyvän mielen, hetkistä onnistumiseen. Laulu onnellisuuden, jaetaan kanssa kaikkien. Kaikki tahtovat vain yhtä asiaa, että maailmassa olisi rauhaisaa. Aina kaipaavat onnellisuutta ja rakkautta. Kaikki tahtovat vain yhtä asiaa, että maailmassa olisi rauhaisaa. Ihmiset aina kaipaavat onnellisuutta ja rakkautta. Hyvä. No että se on hyvä alus, että laulu onnellisuudesta ja siinä tämä onnellista asia. Se kertoo rakkaudesta ja hyvä, että tulee uusi laulu ja uusi. Sen on tehnyt Kuutaan bändi, eikä onneudet on tehnyt Kuutaan bändi. Eikö näette Kuutakarjun miehen päälle, jotta puhutaan arkeen palutta ja itse olympia laitita Tokion olympiota, joka päättyy tunnuntaina. Ja alkoi tiuloin heinäkuun 23. päivä ja... Kuusaan radio mielen päällä. Tästä on pitkästä aikaa Kuusaan radio. Tänään keskustelemme palusta arkeen oman jälkeen. No ihan kiva oli palata arkeen, vaikka lomallakaan ei ollut kurja olla. Molemmissa on puolensa, sai levättyä ja ihan kiva taas töihinkin palata. Toisaalta vähän haastavaa, mutta ei ole vastaan sanomista. Tällä tämmöistä sanomista minulla. Tosi mukava kesäloma ja vähän viihdykettä ja sillä lailla, että ei ole valittamista. Miltä tuntuu tulla takaisin töihin? Ihan mukavalta. No kesähän oli sillä, että me otettiin aurinkoa, kun ei päästy oikein mihinkään, kun ei voinutkaan mennä mihinkään, kun se tuli koronaa niin paljon, että ne pisti osa menee, mutta osa. Sitten ollaan oltu siellä ulkoa ja tehty sisällä kaikki juttuja. Kentän aikana minä olen uinut joetta, merettä ja järvettä. Ja minä kävin Tykkimäellä kävin. Ja minä kävin Katoletin Turmarkkinoon kävin viime viikolla. Ja kävin kaupoilla. Ja Iina ei ketään oli, että kävin melkein joka päivä uimatta. Mutta loppuun vaan minä en oikein uinut enää. Mites pidit herteistä? Ei muuten ihan kiva, mutta joinakin päivinä lämpö ehkä nousi vähän sillä tavalla vähän turhan ylös, että viileämpikin ilma olisi liittänyt, mutta ei nyt valita, kun kylmä talvikin tulee. Näin.
No, vähän liiankin lämmintä, mutta älä vähän ilpaisempaa. Kyllä mä tykkään kesästä lämpöistä kesästä, mutta en oikein tykkää liian kuumassa ja pahtavassa noista herteistä. Voimatkin vähän lähti siitä vähän, että ei jaksanut tehdä kotitöitäkään. Olihan se aika kuumaa se. Meillä nousi yli 33 asteen. Sitten oli melkein iltapäivä vasta ulkona. Joo, kuuma hyvä, kuuma paljon kissa kotiin mukaan. Joo, fani, paljon fani. Minä Luma Kavale Kozankoski. Ei kotiin, kotiin hot paljon. Onko kukaan seurannut olympialaisia? Olemme vähän sitä uutia kattonut ja koripalloa ja on myös sellaisia mielenkiintoisempia lajeja ja kattonut koripalloa ja uutia meidän kattonut. Avajaisia ja sitten niitä koosteita katsellut. En ole niitä hirveästi katsonut niitä olympia, mutta mun tuttu kumminaikin on seurannut olympialaisia ja hän on itse kertonut mulle, mitä hän on itse sitä katsellut niitä olympian otteluista, jankapangoa tai lentopangoa ja koripangoa. Minun ei tullut katsottua olympialaisia, mutta ei mahda sanoa, että sitä vielä katsosinkin. En ole katsonut olympialaisia, mutta näitä on vain uintimuempioihin. Nyt ollaan palattu takaisin toiminta ja työhön ja nyt tässä työarki alkaa käynnistyä ja kohti syksyä mennään. Kuusan radio mielen päällä. Sinä puhuttiin olympialaisista kesälomasta. Mä tykkään siitä, ihan hyvää tykkään siitä kyllä. Olen mielestä katsonut niitä. Mä katson niitä, mä oon kiinnostunut niistä. Terokki Kultapäin tietittää muuttaa kappa, joka laupeli eli Rollin Toltin Paint It Black ja Edon ämentänyt myös Pate Muttajärvi ja Kai Yttinen Suomekin ja etittäjinä on Ilmari ja Juuto. YKKONE! Nämä olen punaisen. Siitä, että se on mainio kappale. Sehän on oikein hyvä musta. Hyvä. Terhona juutoitittaa vaattelainen Eemeli. Ja vaattelainen Eemeli on Astrid Lindgrenin peruttuva romaanikirja, joka
jotta otettiin myös elokuviakin myöt. Ja Vattelman Eemeli oli semmoinen poika, joka teki paljon metkuja. Kauan sitten asui maalla pikku poika villi, kissan kulman kauhuksi häntä kutsuttiin. Läheltä jos jossain alkoi soida palopilli, epäilykset kohdistui heti Eemeliin. Voi herran jestas, minkälainen lapsi oli hän. On hyvä, ettei Eemeleitä ole enemmän. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Kesäkeittopataan teki kerran sukelluksen. Eemeli kun kiinni, niin hörö korvistaan. Se on hyvä, isot korvat esti tulehduksen, mutta kulho päässä hän joutui sairaalaan. Voi herran jestas, minkälainen lapsi oli hän. On hyvä, ettei Eemeleitä ole enemmän. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Eemeli sai ajatuksen kerran toukokuussa, lipputankon kiskaisi pikkusiskon hän. Iida kiikui ylhäällä kuin käpy kuusipuussa, sieltä näkee varmasti paljon enemmän. Voi herran jestas, minkälainen lapsi oli hän. On hyvä, ettei Eemeleitä ole enemmän. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Kaikki Eemelimen temput historiaan jäivät, niistä silmät pyöreinä nytkin puhutaan. Aseitissa aikoinaan hän istui monet päivät, mutta kilti ollut ei edes silloinkaan. Voi herran jestas, minkälainen lapsi oli hän. On hyvä, ettei Eemeleitä ole enemmän. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindululei, sindududududulei. Sindululei, sindududulei, sindududududulei. Se oli hyvä biisi, se oli. Hyvä. Hyvä, mutta pitkä se on. Siis se oli vaan ihan hyvä, että siitä on tullut kuunnetukin sitä Vahtelman Eemeliä TV:stä ja onko tullut nähty sitä. Viimeitenä Marianan Tykkimäellä kuvaama Kolmat naiten keikkaa. Kappaleen nimi on Lautalla. Yeah.
Nättöi pertakoutu Matti Backmanin parittajan mukana olivat myös J.P., Jari, Jari Matti ja Salla. Hyvää viikonloppua! Thank you.